10.6.2019, noin kello 14.48. Lausuin kohtalokkaat sanat. Ihmiset tarvitsevat apua, mutta he voivat hyökätä sinua vastaan, jos autat heitä. Auta ihmistä kaikesta huolimatta. Vaikka annat maailmalle parhaasi, sinua isketään kasvoihin. Anna parhaasi maailmalle, kaikesta huolimatta. Näihin sanoihin päättyi neljä vuotta ja kaksi kuukautta sitten yleisradion yle puhekanavalla, entinen puhekanava, päättyi minun monologisarjani, joka oli noussut ihan valtavaan suosioon ja itse asiassa suosio on vaan paisunut sen, sarjan uusien jaksojen tekemisen päätyttyä. Eli siellä se on muhinut miljoonia käynnistyksiä. Ja tänä päivänä tulee helposti pari-kolmekin niin tämmöistä kiitosviestiä tai jotain, jotain kertomusta, että mitä ihmisten elämässä on tapahtunut, kun he ovat niitä kuunnelleet. Mä oon tehnyt kaikenlaisia sisältöjä, kirjoja ja tietenkin muuta radio-ohjelmaa ja televisio-ohjelmia ja totta kai valmennuksia. Jos jonkinnäköisiä videoita ja on näitä äänitalenteita, tässä sun muita haastatteluita ja monologeja tullut tehty paljon, mutta kun koko uran summaa, niin kyllä ne yhä sieltä Yle Areenasta löydettävät Jari Sarasvuon monologit, sinänsä aika kummallinen formaatti, joku ääntä hengittelee yksikseen, itsekseen, rönsyilee, välillä vähän repeilee, aika laajoista aiheista, niin kyllä ne monologit on tietyllä tavalla yksi minun urani tämmöisiä kiinekohtia tai kohokohtia. Varsinkin siitä syntyneen yleisösuhteen ja sitten sen perusteella, mitä ihmiset kokevat näiden monologien heille antaneen ihan kirjaimellisesti heidän elämässään. Se on ollut siis uskomatonta. Myös sen 10.6.2019, vähän ennen kello 15, syntyneen päätöksen jälkeen. Oli mahtava tehdä monologeja ja uudestaan ja uudestaan on pyydetty, että palaisin sinne yleisradioon. Mutta kattokaa, maailma muuttui, minä muutuin ja ennen kaikkea Yle muuttu. Alkoivat soittaa musiikkia puhekanavalla ja sitten lopulta tappoivat sen kanavan, niin ei siihen vanhaan virtaan voi uudestaan astua. Vaikka kyllä kerran se onnistuneesti jo tehtiinkin, mutta ei enää, ei pysty. Mutta silti pitää aloittaa uudestaan. Nehän sanoo, että tylsistyminen ja Yksinäisyys on universumin odotushuone. On syntynyt ainakin minussa kaipuuta sinua kohtaan. En tiedä kuka olet, mutta minulla on ikävä sinua. Tältä vaan mä oon sanonut joskus aikaisemmin ja sekin kanto kauas. Nyt sä kuuntelet Jari Sarasvuo podcastia Tai katsot. Ajatus on siis se, että ei nyt ihan vanhoilla resepteillä koiteta sitä uutta leipää leipoa, vaan jatketaan siitä, missä ollaan nyt. Ei matkaa voi jatkaa sieltä, missä ei olla enää. Eikä tietenkään matkaa voi jatkaa sieltä, missä ei olla vielä. Saati, että matkaa voisi jatkaa sieltä, missä ei olla koskaan. Matkaa voi jatkaa sieltä, missä ollaan nyt. Tässä ja nyt. Kato, moni on sanonut, että Voisitko alkaa tehdä niitä monologeja uudestaan? No ystävä, mä olen niitä tehnyt tosi paljon. Siis todella paljon. Määrällisesti varmaan yhtä paljon kuin niitä Yle Areenasta löytyviä monologeja, mitä niitä on 131 yhteismitta viikon verran. Vai onko enemmän? Onko peräti 200 tuntia? Mutta olehan mä tehnyt. Siellä on... Mojo Morningsia ja aamulenkkiä ja Business Mojoita ja Growth Academyä ja Siirtymäriittiä ja niitä on ihan valtavasti. Mutta kun ne on melko pienille ryhmille ja, ja, siis suomeksi sanottuna asiakkaille tehty, vaikka ne on samalla tavalla yleistä asiaa kuin vaikkapa ne monologit, niin ei se suuri yleisö, ei niillä ole ollut pääsyä siihen. Okei, okay, no aamulenkki ja Mojo Mornings oli tämmöinen, että jos vaivaudut antamaan sähköpostiosoitteen, niin sitten saatoit kuunnella niitä, mutta, mutta, sekin on aika vaikeaa monelle. Ja nyt on tarkoitus laskea rimaa kunnolla, että kaikki pääsee mukaan, jos suinkin kiinnostaa. Ihminen on siis tämmöinen biologinen algoritmi, joka elämää eteenpäin kulkiessaan tahkoaa merkityksiä. Me elämme niistä merkityksistä. Niin kuin sanotaan, että ei ihminen elä pelkästään leivästä, ihminen tarvitsee sitä henkeä ja merkitykset henkevettä Ja merkitykset antaa ihmiselle nautintoa, semmoista tyydytyksen tunnetta. Mutta se nautinto niin kovin usein perustuu harhakuvitelmiin. Siinä, missä sen varsinaisen onnen perusta on totuuden etsiminen sen jälkeenkin, kun kuvittelet niin kuin varmasti tietäväsi. Ja siitähän tässä meidän jutussa on kysymys. Eli mä kannustan ihmisiä ihmettelemään yhdessä. Ihmiset pelkää paljastaa tietämättömyyttään, koska se tietämättömyys niin usein tulkitaan tyhmyydeksi. Ja maailmassa ei tarvitse suurempaa syntiä ollakaan kuin tyhmyys ihmisten mielestä, mikä on ihan siis nurinkurista. Ja tämä pelätty tietämättömyys, jota väärin perusteen niin helposti tyhmyydeksi kuvitellaan, on vähemmän etäällä totuudesta kuin ennakkoluulot kato, meidän kulttuurissa juuri näitä ennakkoluuloja kuuluu paheksua. Usein ihan syystä. Mutta sattuu olemaan niin, että me emme pysty toimimaan ilman ennakkoluuloja. Emme me pysty edes käsittämään asioita ilman ennakkoluuloja. Me tarvitsemme tämän etukäteishahmon asioille tai esineille tai tilanteille. Meillä pitää olla joku mentaalinen malli, jonka kautta me niitä juttuja tunnistamme ja hahmotamme. Se, että ihminen pystyy toimimaan siis täysin vapaana jostain odotuksesta, niin se, se en tiedä, onko se ollenkaan mahdollista, varmaan jonkun reaktion kautta, jonkun ihan tämmöisen reaktion, jonkun, jonkun tämmöisen äkillisen tilanteen kautta, mutta noin pääsääntöisesti ihminen toimii tässä maailmassa semmoisen skeeman kautta. Meidän aivomme ovat Ennustuskone Ja ennakkoluulot kätkevät sisäänsä yhtä hyvin totuutta tai sen siementä kuin erehdyksen siemeniä. Ja nyt se haaste on se, että uskaltaisi altistua asioille, jotka jonkin verran riitelee aiemman maailmankuvan kanssa. Eli että on jotain, mikä loukkaa sun nykyisen maailmankuvan rajoja koska kaikki kasvu perustuu sen rajaloukkauksen tai tämän homeostaasin häirinnän jälkeiseen ikään kuin palautumiseen tai rakentumiseen. Eli pitäisi uskaltaa niitä omia ennakkoluuloja haastaa, ottaa rinnalle vaikkapa joku riitelevä käsitys siitä, mitä asiat on, ja sitten testata. Ja tätä prosessia kutsutaan sivistykseksi. Että on yhtä vaarallista uskoa liikaa asioihin kuin uskoa niihin liian vähän. Jos et sä luota asioihin ja niihin kätkeytyviin mahdollisuuksiin ja sä toimit tosi arasti tai torjut kiellät, siis äh, laitat räppänät kiinni, niin, niin se vasta vaarallista on. On siis vaarallista uskoa liikaa, on uskoa liian vähän. Ja sivistyksen nimessä... Muistaakseni F. Scott Fitzgerald, suuri amerikkalainen kirjailija, sanoi, että ihmisen henkistä terveyttä ja kyvykkyyttä ennustaa se, että pystyykö ihminen säilyttämään toimintakykynsä, vaikka hänen mielessään on kaksi vaikuttavaa toisensa poissulkevaa, siis keskenään ristiriitaista totuutta. Tämä on se, mitä me tässä yritämme tehdä että sivistys luo perustan edistykselle. Ja siksi pitää olla niitä ärsyttäviä ajatuksia, pitää olla myös ärsyttäviä ihmisiä. Mä oon ainakin eniten oppinut ihmisiltä, jotka jukratuttaa mua. Aika moni on antanut mulle anteeksi omat ennakkoluulonsa ja jopa väärinkäsityksensä minusta sen takia, että ovat antaneet itselleen mahdollisuuden, vaikka mä vähän heitä ärsytänkin. Tämä ohjelma on saatavissa Spotifysta. Apple Podcastista, muista podcast-alustoista, YouTubeista, missä siihen voi heittää kommentteja. Joka toinen viikko tulee tämmönen, niin kuin Jari Sarasuo monologi, mutta nyt kuvattuna. En tiedä, kestätkö katsoa. Hei! Mä kestän tätä kameraa ja silmävaloa. Kyllä, sun täytyy jotain kestää. Mutta ei ole pakko katsoa koko aika. Voi, voi laittaa pyörimään taustalla ja kuunnella sen, mitäkin se, se mitä sietää. No niin, se on joka toinen viikko. Ja sitten joka toinen viikko, koska on niin paljon suurelle yleisölle täysin uutta tavaraa. Ne ei ole siis uusintoja siinä mielessä, että saisit kuulua ne aikaisemmin. Ne on sulle tuoreita, ellei satu ole joku näistä siis tilanneista asiakkaista mutta te olette jo ajan sitten unohtanut, mitä mä oon ääntö hengittänyt jossakin Business Mojo'ssa tai jonkun Mojo Morningsin jaksossa tai jossain Growth Academyissa tai Siirtymäriitissä. Niitä on tosi, tosi paljon. Ja siellä on joukossa... Ystävä, siellä on joukossa yksittäisiä ideoita tai ajatuksia tai ajatuskulkuja tai sanallistuksia, jotka sillä hetkellä osuu sun kohdalta vastaanottavaiseen tämmöiseen, niin kuin, että sä oot valmis. Opettaja saapuu, kun oppilas on valmis. Ja se opettajalla, opettaja voi olla joskus yksittäinen ajatus. Sä oot altis jollekin muutokselle. Ei nämä kokonaisuudet aina nyt niin eheitä ole. Tai ne on kaikkia muuta. Sitten siellä on sitä rönsyä ja heikkoja hetkiä. Ja välillä ei yksittäinen lausekaan kestä se ajatuksen painoa. Se hajoaa. Mutta siellä on joku sanaleikki. Siellä on joku anekdootti, joku, joku siis kertomus, kasku. Joku fucking pakastekana, kana tietää, tietää. Niitä on vaikka mitä. Mutta sitten on näin, että mä haluaisin, koska mulla on tästä kokemusta, ollaan siis järjestetty aika paljon tämmöisiä Ask Me Anything tai Q&A tyyppisiä juttuja niin mä haluaisin, että jos sulta voisi tulla joku kommentti tai kysymys ja sitten omaan viehättävään vittuulevaan tyyliini tai jopa kypsään tyyliin hetkittäin, jos kunto kestää, niin voi olla myöskin kypsempi versio itsestäni. Niin, niin jutellaan siitä. Mä, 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 en siis tietenkään käytä sun nimeä enkä. Tai käytän, jos siellä tulee joku erityisen rohkea ja hyvä. Mutta pointti on se, että siellä on niinku jarisarasuo.fi kautta kysy. Ja sitten me poimitaan sieltä. Sä esität kysymyksiä, kommentteja. Ja kyllä mä suosittelet nimellä ja, ja en mä nyt oikeesti oikeasti ketään siellä tietenkään siis huonompaa asemaa saata tai häpäise, vaan mulla on rakkautta rohkeita ihmisiä kohtaan. Saatan käyttää nimeä, jos sille on semmoiset perusteet, että mä uskon, että se on tälle ihmiselle hyödyksi. Tai se on niin kerta kaikki se hyvä se, vaikkapa jonkun mun kommentin, Vastaargumentti, joka tuhoaa koko mun ajattelukuvion, koska niin on käynyt, kutsuta oppimiseksi. Ja sitten ne, jotka on vähän arempia, niin voisit kysyä vaikka nimimerkillä. Molemmat käy. Mutta niiden podcastin päätteeksi aina vähän ilotellaan ideoilla. Aika usein ihmiset kattoo itselleen niin kuin oman psykologisen elojäämisen nimissä tarpeelliseksi sanoa, että en todellakaan ole kaikesta samaa mieltä. Kuule, en ole minäkään. Tarpeeksi, kun omia ajatuksiaan tämmöisessä live-hetkessä tuottaa kaikumaan siellä internetin ikuisuudessa, niin aika paljon tulee ajatuksia, jotka jälkikäteen kaipaisi vähän editointia tai deletointia. Mutta se ei ole se pointti. Mä yritän olla armollinen itselleni omissa, niin kuin mä, mä, mä oon riittämätön ja viheliäinen ja vajaa, vaikka mulla on myös hyviä hetkiä. No niin oot sinäkin riittämätön ette ehkä yhtä viheliäinen, mutta vajaa silti. Tiedä vaikka se henkien koitus onnistuis. Tulisi se hedelmöittymisen hetki. Tai joskus pelkkä ärsytys. Joo, kato sen takia mä sanon, että lähettäkää nyt kysymyksiä, kun joku asia, suoraan sanoen, käy, käy luonteen päällä ärsyttää niin, että se pakottaa sut ajattelemaan sen jutun tarkemmin ja perehtyneemmin kuin mihin minä pystyn. Sitten sä lähetät sen hapottavan kysymyksen ja meikä poika nostaa lapaa pystyyn ja sanoo, että hei, sun pointti on vahvempi kuin mun pointti. Kaikki voittaa. Tai tämmönen intro, ei ehkä kauhean nopea. Mä en ole kauhean nopea sitten kun päästään syvään yhteistyöhön, niin käytän näitä maagisia hetkiä, tihentäviä taukoja vapautuneemmin. Ja kun tämä ruoste tästä karisee, niin kyllä me omat pakastekanamme löytämme. Joku miettii, mikä pakastekana. Niin, niin kysymys kuuluu, että mihin kaikkien pakastekana voi käyttää. Noniin homma lähtee tästä joka toinen viikko. Tämmöinen jakso. Seuraava kerralla tulee vastuu. Pohdin siis vastuun olemusta. Vauhtiin päästään. Niin Kaikkein Kaikkeen aikaisempaan perustuen, niin uskon, että hyviä hetkiä syntyy. Ja sitten näitä klassikoita. Sellaisia, joita et ole kuullut, mutta on syytä kuulla. Osa on niille ihmisille, jotka on vaativissa asiantuntija tai no missä tahansa semmoisessa, missä on paljon vastuuta. Ja kaikki on kaikille tietenkin, kyllä minusta on esimerkiksi, kyllä mä tykkään kuulla vaikkapa semmoisia siis sisältöjä, mitkä ei millään tavalla koske mun elämää, paitsi että mä oon utelias. Ja, ja kaikki oppiminen on vaan siis korkoa korolle uteliaisuutta. tiedä, mihin se johtaa. Joo, se Tesla James Clear, joka sanoi, että oppiminen on uteliaisuuden eksponentti korkoa korolle. No niin. Saanko pyytää tilat? Tai edes, että annat mahdollisuuden seuraavalle kerralle ja sit tilat? Ja osallistut. Lähetät niitä kysymyksiä ja mä koitan palvella. Mä oon kuitenkin täällä maksamassa vuokraa kaikista niistä etuoikeuksista, joita itselle on kertynyt, niin mä näen vaivaa sun eteen ja sit se paat sen hyvän kiertämään. Kun on muutaman tuhat kirjettä saanut ihmisiltä, että mitä kaikkea ne sai siitä, että ne kuunteli jotain kummallista yksinajattelua, Ne niin on mulla syytä uskoa, että tästäkin jotain tulee. Hei, pian nähdään ja kuulla. Kiitos.